Laulan halleluja, laulan halleluja, Jeesus. Laulan halleluja, laulan halleluja, laulan halleluja, laulan halleluja, laulan halleluja. Jumalan rauhaa ja tervetuloa mukaan Hyvinkään helluntai-seurakunnan nettijumalan palvelukseen. Minun nimeni on Erja Nurmi ja musiikkivastuussa meillä on tänään Pekko Halonen, Tomppa Jauhiainen ja Hannu Aronen. Puheen pitää Jussi Havas. Nyt on 24. tammikuuta, mikä tarkoittaa sitä, että on kulunut noin 3,5 viikkoa uudesta vuodesta. Niin nyt olisi ehkä paikallaan kysyä, että onko tullut tehtyä uuden vuoden lupauksia? Ja jos on, niin missä kantimissa ne on enää tässä vaiheessa? Palaako rasva? Kohoaako kunto? Oletko päässyt eroon jostain harmillisesta luonteenpiirteestäsi? Oletko onnistunut olemaan ystävällinen, rehellinen, ahkera tai toiset huomioon ottava? Minulla itselläni on tietyissä elämän osa-alueissani taipumusta jonkinlaiseen perfektionismiin, eli tämmöiseen täydellisyyden tavoitteluun. Ja esimerkiksi semmoinen asia kuin pitkäpinnaisuus ei ole niitä ihan mun vahvuuksiani. Ja mä oonkin nuoruudessa monesti tehnyt sellaisen uuden vuoden lupauksen, että ensi vuonna mun pinna ei katkea. Että tulkoon vaan lunta tupaan niin paljon kuin on tullakseen, mutta mä otan sen vastaan ihan tyynen rauhallisesti.
Ja nämä lupaukset on yleensä kestänyt vaihtelevasti 10–12 tuntiin, ihan riippuen siitä, että koska muut perheenjäsenet herää aamulla. Koska he yleensä onnistuvat sillä tavalla jotenkin jollain mukavalla ärsyttävällä kommentilla saamaan sitten sen lyhyehkön pinnan katkeamaan. Ja sitten mä oon ihan masentuneena sitten todennut, että no ei tästä tänäkään vuonna tullut sitten yhtään mitään, että yritetään ensi vuonna uudestaan. Että menkö nyt sitten ihan omalla painollaan koko loppuvuosi, kun kerta mennäkseen. No, mä oon kyllä huomannut, että muillakin ihmisillä on taipumusta tällaiseen ääripääajatteluun, että joko ollaan äärimmäisen anteeksi antamattomia itselleen. On jopa lehdistäkin joskus lukenut, että ihmiset saattaa sanoa jonkun vaikka onnettomuuden aiheutettuaan, että tämä on sellainen asia, että mä en voi koskaan antaa tätä itselleni anteeksi. Tai sitten on se toinen ääripää, joka sanoo, että mitä väliä? Mä oon tällainen kuin mä oon, ja jos toisilla on jotain ongelmia tulla mun kanssa toimeen, niin olkoon tulematta. No, onko meille ylipäänsä annettu omalle osallemme niin tuomiovaltaa taikka armahdusvaltaa? Mitä sanoo Raamattu tästä asiasta? Johanneksen evankeliumi ensimmäisessä luvussa jakeessa 17 sanotaan näin. Sillä laki on annettu Mooseksen kautta, armo ja totuus ovat tulleet Jeesuksen Kristuksen kautta. Niin kuin me ehkä muistetaan, niin Jumala antoi Mooseksen kautta kansallensa lain. Tuo Mooseksen laki on ollut pohjana varmastikin kaikkien länsimaiden lainsäädännöllekin. Se on tänäkin päivänä voimassa oleva laki. Ja Jeesus puolestaan, kun tuli tänne maailmaan Jumalan lähettämänä, hän kuoli meidän syntiemme tähden ja otti päällensä meidän syntiemme rangaistuksen ja kärsi sen meidän puolestamme, jotta hän voisi armahtaa meitä syntisiä. Onko nyt niin, että kun Jeesus tuli maailmaan, niin armo on nyt se, joka vallitsee, ja lakia ei enää tarvita? No, tässä Raamatun paikassa, mikä luettiin, niin siinä vaan todetaan, että kenen kautta on tullut laki ja kenen kautta armo. Mutta ei sanota, että toinen olisi kumonnut toisen. Vaan ihan niin kuin kun Jeesus tuli tänne maailmaan ja hän aloitti tämän maanpäällisen toimintansa, niin häntä edelsi Johannes Kastajan toiminta, joka huusi, että tehkää parannus. Ja kun ihmiset tekivät parannuksen, niin sen jälkeen tuli Jeesus, joka armahti heidät ja täytti heidät pyhällä hengellä. Sekä laki että armo ovat tänäkin päivänä totta. Mä haluaisinkin tähän semmoisen nykypäiväesimerkin ottaa, kun mä oon seurannut meidän perheenjäseniä, on töissä isossa yrityksessä ja he aina puhuu sitten välillä, mitä siellä tapahtuu ja mitä esimerkiksi ATK-ongelmien kanssa on käynyt. Ja mä oon huomannut, että siellä toimitaan näin, että kun tulee joku ATK-ongelma, niin sitten he täyttävät sellaisen virheilmoituksen, jota sanotaan tiketiksi. Siihen kirjataan, mitä oltiin tekemässä ja mikä oli sitten se poikkeama, mikä ilmeni. Ja sitten se tiketti lähetetään helpdeskiin, joka on siis tämä ATK-tuki, jossa on asiantuntijat paikalla ja he käyvät läpi sitten tämän ongelman ja tekevät siihen korjauksen. Ja joskus, jos on kyse vähän isommasta ongelmasta, niin voi olla, että tarvitaan resetointia, eli tällaista uudelleen asetusta. Ja sitten kun se on kaikki tehty, niin ilmoitetaan sitten työntekijälle, että nyt on kaikki kunnossa, voit jatkaa. Ja sitten tiketti hävitetään. Mutta jos seuraavana päivänä se sama ongelma tulee uudelleen esiin, niin siinä sitten ei auta muu kuin tehdä se tiketti uudestaan ja lähettää se taas uudestaan sinne helpdeskiin. Ja mun mielestä tämä kuvaa ihan hirveän hyvin sitä, miten Jumala on toiminut jo 2000 vuotta. Eli kun meille tulee virhe meidän elämässämme, me teemme sen mokan, mitä me emme haluaisi tehdä, mutta mihin me aina vaan langetaan, ehkä
ehkä jopa uudelleen ja uudelleen, niin meillä on aina mahdollisuus täyttää se virheilmoitus, eli se rukous Jumalan puoleen, että anna meille anteeksi, anna mulle anteeksi. Ja Jumalan helpdeski on avoinna 24/7, ja hän on aina valmis kuulemaan, kun ihminen katuu ja tahtoo tehdä parannusta. Ja hän antaa anteeksi, hän pesee puhtaaksi meidät poikansa Jeesuksen verellä. Ja silloin se on kokonaan korjattu se virhe, ainakin seuraavaan päivään saakka. Mutta se helpdeski on aina auki. Meillä on aina mahdollisuus kääntyä Jumalan puoleen. Ja nyt me voitaisiin rukoilla tähän alkuun. Rakas taivaan Isä, Jeesuksen nimessä, kiitos siitä, että sinä olet luonut meidät. Sinä olet asettanut meidät elämään, sinä olet antanut meille omaa henkäyksesi. Herra, mutta sinä et ole luonut meistä täydellisiä, vaan me olemme virheitä tekeviä ja kompastelevia. Mutta sinä olet antanut meille ohjeen sinun sanassasi Raamatussa, kuinka meidän tulee toimia, kun me kompastumme. Herra, kiitos siitä, että sinä olet antanut meille poikasi Jeesuksen. Ja Jeesuksen veren turvissa meidän kaikki syntimme annetaan meille anteeksi, kun me vaan pyydämme sitä sinulta. Ja kun Jeesuksen veri saa meidät puhdistaa, niin me kaikki olemme taivaskelpoisia. Huolimatta siitä, että ehkä me kompastumme hetken päästä uudelleen. Mutta Herra, sinä olet armollinen Jumala. Sinä tahdot lakisi kautta herättää meidät synnin tuntoon, että me tulisimme ja kääntyisimme sinun puoleesi, pyytäisimme anteeksi antoa, että sinä saisit armahtaa meitä. Jää olemaan meidän kanssamme tässäkin meidän yhteisessä hetkessä ja siunaa meidän musiikkiesitykset ja siunaa Jussin puheen ja mitä tässä kaikkea onkin. Jeesuksen nimessä, aamen. Otetaan tähän yksi laulu väliin. Sitten Mika Koposella on asia, jonka hän tulee sen jälkeen meille jakamaan. Sitten otetaan lisää musiikkia ja sen jälkeen on sitten Jussin puheenvuoro. Salaisessa piilopaikassa hiljaisuudessa sä oot. Tuokiossa hiljaisessa odotan sua, kaipaan me vaan. Sua tuntea. Tuntea sinut. Tuntea sinut. Kuulla sun äänesi. Haluan enemmän. Haluan vaan koskettaa sun. Saisin palkinnon. Kaikki esteet taakse jätän lähemmäs sua. Haluan vaan paremmin sua tuntea. Haluan enemmän.
edessä koskettaa sua, nähdä sun kasvosi, tuntea sinua. Haluan tuntea sua, Jeesus, tuntea sinua. Tuntea sinua. Halleluja. Kuningasta kuningas ja Herra ja Herra. Halleluja. Saahan tänään vaan palvoa ja ylistää sua, Jeesus. Sinä, joka olet kaikkein suuri ja kaikkein mahtavin. Halleluja. Kaikki kunnia, kaikki ylistys tänään sulle ainoastaan. Oikein hyvää aamupäivää kaikille minunkin puolesta. Tulevalla viikolla järjestetään seurakunnassa rukousviikko, eli tiistaina ja siitä aina lauantaihin asti joka ilta kello 18 täällä seurakunnalla kokoonnutaan rukoilemaan ja oot tervetullut näihin tilaisuuksiin. Ja näissä kaikissa tulevan viikon rukousilloissa järjestetään myöskin ehtoollinen, eli Jeesuksen muistoateriaa vietetään yhdessä ja oot erityisesti tämänkin takia oikein tervetullut osallistumaan tähän rukousviikkoon. Meillä on täällä isot hyvät tilat ja tarvittaessa voidaan jakaantua hyvinkin laajalle tänne saliin ja eri tiloihin, niin ei ole mitään huolta siitä, että etkö voisi tulla turvallisesti tänne kokemaan yhteyttä ja olemaan Herran edessä. Tähän koronatilanteeseen liittyen on mietitty seurakunnassa erilaisia vaihtoehtoja, varsinkin nyt sen takia, jos tässä, kun nämä nykyiset rajoitukset on tähän tammikuun loppuun asti voimassa, jos ne jatkuu, niin meidän on tärkeää nyt sitten huomioida tätä tilannetta ja erilaisia asioita, ja niitä jätän tässä nyt sitten teille rukousaiheeksi koko seurakuntana. Voidaan näitä muistaa ja etsiä hyviä ratkaisuja ja käytäntöjä. Eli ensimmäisenä asiana, niin tällaisena aikana, kun nyt ei ole voitu järjestää esimerkiksi pyhäkouluja viime aikoina ja leirejäkään ei ollut kesällä, niin yksi asia on tämä lasten ja varkkien huomiointi, että tämä tautitilanne, kun nyt on pitkittynyt ja jos edelleen pitkittyy, niin on tärkeää, että huomioidaan nämä lapset, jotka ei sinänsä voi itse tavallaan omista asioistaan huolehtia, se on meidän tehtävä. Niin tämä erityisenä rukousaiheena, että miten saadaan huomioitua lapset jatkossa. Sitten tämmöinen asia, että nyt sama yhteyden kokemisen tarve ja hengelliset tarpeet on edelleen olemassa meillä kaikilla ja halutaan kokea yhteyttä, niin halutaan kannustaa seurakuntalaisia kokoontumaan pieninä ryhminä. Ja esimerkiksi nämä seurakunnan tilat on loistava paikka hyödyntää nyt sitten, että täällä voi hyvin kokoontua erilaisina ryhminä, niin ottakaa tämä myöskin sydämellenne ja rukousaiheeksi, että jos voisitte itse olla järjestämässä tämmöisiä, niin saadaan seurakunnassa nykyistä laajemmin koettua sitten edelleen hengellistä yhteyttä ja olla sitten Raamatun äärellä ja näin.
Sitten sunnuntai jumalanpalvelusten suhteen, nyt meillä niin kuin tänäänkin on tämä nettijumalanpalvelus ja jos rajoitukset edelleen jatkuu, niin sitten on vaihtoehtona, että jatketaan tällä tavalla samalla tavalla. Tai sitten toisena vaihtoehtona on mietitty sitä, että voitaisiko alkaa suhteuttaa näitä rajoituksia näihin tiloihin nähden. Kun niin kuin tässä on todettu, niin meillä on isot tilat täällä ja vähän isommillakin henkilömäärillä, mitä nämä rajoitukset suoraan suosittelee, niin täällä voitaisiin hyvin turvallisesti kokoontua. Ja tämä myöskin sitten rukousaiheena, että kun otettaisiin tietyt käytännöt käyttöön, niin olisiko tämä nyt oikea askel sitten jatkossa. Ylipäänsä tartuntojen välttämisestä täällä haluan sanoa sen, että täällähän käytetään kasvomaskeja ja nyt sitten erityisesti tässä, jos nämä rajoitukset jatkuu ja näitä eri vaihtoehtoja otetaan käyttöön, niin on äärimmäisen tärkeää, että kaikki käyttää täällä maskeja ja se on suorastaan sitten vaatimus, että tänne ei tilaisuuksiin saa tulla flunssaisena eikä koronaoireisena ja sitten käytetään aina kasvomaskeja ja huolehditaan etäisyyksistä ja totta kai ihan näistä perushygienia-asioista. Nämä tällaiset asiat nyt rukousaiheeksi ja teille tiedoksi. Ja sitten muistan tässä samalla, että joka sunnuntai kello 12.30 täällä seurakunnan pihassa jaetaan ruoka-apua, niin kuin tänäänkin. Eli tällä tavalla me tästä nyt jatketaan ja katsotaan sitten tulevaisuutta, kunhan uusia ohjeita tulee ja mitenkä koetaan sitten, kun nyt rukoillaan asioiden puolesta. Kiitoksia. Tulen luoksesi, Jeesus, läheisyyteesi. Tunnen, kuinka rakkautesi täyttää. Nostan kädet kohti taivasta ja suljen silmäni. Tiedän, olet täällä, kun kasvojasi etsin. Tulen luoksesi, Jeesus, läheisyyteesi. Tunnen, kuinka rakkautesi täyttää mut. Nostan kädet kohti taivasta ja suljen silmäni. Tiedän, olet täällä, kun kasvojasi etsin. Armosi riittää ja pese syntisen. Tahdon kiittää sua, ansaitset kiitoksen. Ansaitset kaiken kiitoksen, Jeesus. Tule luoksesi, Jeesus. Läheisyyteesi, tunnen kuinka rakkautesi täyttää mut.
Nostan kädet sun puoleen, nostan kädet kohti taivasta ja suljen silmäni. Tiedän, olet täällä, kun kasvojasi etsin. On, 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 on. Tahdon kiittää sua, Isäni, kaikesta mitä olet puolestain tehnyt, en sitä ymmärrä. Miten armosi riittää ja pesee syntisen. Tahdon kiittää sua. Tahdon kiittää sua, Isäni, kaikesta mitä olet puolestain tehnyt. En sitä ymmärrä, miten armosi riittää ja pesee syntisen. Tahdon kiittää sua. Ansaitset kiitoksen, Jeesus, sinä yksin vain. Ansaitset kiitoksen ja kunnian, Jeesus, Jeesus, Jeesus. Tahdon kiittää sua, Isäni, kaikesta mitä olet puolestain tehnyt, en sitä ymmärrä. Miten armosi riittää ja pesee syntisen. Tahdon kiittää sua. Ansaitset kiitoksen. Halleluja, Jeesus. Kiitos kaikesta, mitä puolestamme tehnyt oot. Jeesus, tässä sun edessäs me olemme. Ja palvomme sua, sinua korkein. Halleluja, Jeesus. Halleluja, Jeesus. Tule vaan, Pyhä Henki. Tule vaan, Jeesus, tässä hetkessä kohtaa ihan jokaista meitä. Niin meitä, ketä ollaan täällä tätä lähetystä tekemässä ja niin jokaista, joka on kotona tai jossain muualla tätä katsomassa, niin mä vaan rukoilen ja pyydän, että tule vaan, Pyhä Henki. Halleluja. Tule vaan kohtaa ihan jokaista. Halleluja. Dekerele sheredan torolobaradia sheredan torolobaradia. Halleluja. Halleluja. Ja kiitos siitä, Jeesus, että sä näet meistä ihan jokaisen. Kiitos myös siitä, että niissä olosuhteissa ja niissä tilanteissa, mitä me tällä hetkellä käydään läpi, niin me saadaan vaan edes tietää se, että sä et ole meitä yksin jättänyt, vaan sä oot meidän kanssa. Sä oot luvannut olla meidän kanssa. Halleluja. Halleluja, Jeesus. Halleluja, kiitos siitä, että sä voit tässä hetkessä myös antaa ilon toivottomalle. Halleluja. Halleluja. Sä voit nostaa langenne. Halleluja. Kerelede sededan torolo faradaredeante. Kiitos siitä, että sun nimessä tässä hetkessä sä voit antaa myös sairaalle terveyden.
Halleluja, se joku yksi sana sulta. Kiitos Jeesus. Kiitos siitä, että meidän ei tarvi palvoa mitään kuollutta Jumalaa, vaan me saadaan palvoa elävää Jumalaa, joka on ihan niin sama tänään kuin silloin eilenkin ja vuosituhansia sitten. Halleluja, halleluja, yksin kunnia ja ylistys Jeesus sulle. Halleluja. De kirjadada shadarantere feredentere. Halleluja Jeesus. Halleluja. Halleluja Jeesus. De sirian kororone diarene deshena. Jeesus. Tän laulun laulan sulle. Jeesus. Jeesus. Sielut janoavat, maamme kuiva on. Anna virrat erämaahan, nyt ne tulvikoon. Vanhurskauden sateet, käyköön ylitsemme, kunnes sydämet kääntyvät sun puoleen. Sateesi, anna langeta, henkes vuodata ja virvoita tämä. Sateesi, anna langeta, täytä meidät valollas ja voimallas, Jumala. Sade kuuroillasi pehmitä tämän. Vettä täynnä ovat virtas, nyt ne tulvikoon. Anna henkes sataa, kunnes kaikki heivät, kaikki kansakunnat polvistuvat eteesi. Sateesi, anna langeta, henkes vuodata ja virvoita tämän. Sateesi, anna langeta, täytä meidät valollas ja voimallas. Sateesi, anna langeta, täytä meidät valollas ja voimallas. Sateesi, anna langeta. Tervehdys teille kaikille siellä kotona ja täällä myös. Jos rukoillaan ihan lyhyesti tähän vielä ennen puhetta. Kiitos Herra siitä, että saamme olla yhdessä sinun edessäsi, Herra. Siellä kodeissa ja myös täällä. Ja
kiittää siitä, että sinä olet meidän kanssamme, Herra, näissä tämän puheenkin aikana ja puhut meille, Herra. Kiitos sinun sanastasi, jonka olet antanut meille oppaaksi ja johdotukseksi, Herra, tätä elämää varten. Jää siunaamaan jokaista, Herra, meitä kuulijoita ja anna myös, että auta myös minua, Herra, puhumaan sinun tahtosi mukaisesti asioista. Aamen. Joo, puhe käsittelee Pyhää Henkeä ja valtavan laaja aihe tietenkin, mutta otan tiettyjä näkökulmia asiaa ja lähden liikkeelle Jeesuksen jäähyväispuheesta. Muistatte varmaan sen, miten Jeesus siinä viimeisinä päivinä, juuri ennen siinä viimeisen pääsiäisen aikana, ennen ristiinnaulitsemista, niin oli koolla opetuslasten kanssa yläsalissa. He nauttivat siellä viimeisen aterian ja siellä Jeesus puhui, antoi ohjeita ja neuvoi opetuslapsiaan, että koska hän tiesi, että nyt tilanne muuttuu. Hän on lähdössä pois maan päältä ja opetuslapset jäävät sitten yksin. Tai ainakin hän tiesi, että opetuslapsissa tuntuu siltä, että he jäävät yksin. Ja tämä puhe, niin se on kaiken kaikkiaan niin valtavan rohkaiseva ja hieno puhe. Se on mulle itselleni ihan yksi lempikohtia Raamatussa, koska siinä puheessa välittyy niin valtava semmoinen Jumalan rakkaus ja huolenpito opetuslapsia kohtaan. Ja Jeesus antaa siinä ohjeita ja neuvoja siitä, että miten hommat tulisi menemään nyt tästä eteenpäin, kun hän ei itse olisi enää läsnä täällä. Siitä puheista ja keskusteluista kaikesta niin välittyy valtava semmoinen kuin läheisyys ja jotenkin niin kuin huolenpito opetuslapsia kohtaan. Jeesus sanoo siinä muun muassa näin, että en sano teitä enää palvelijoiksi, sillä palvelija ei tiedä, mitä hänen herransa tekee. Minä kutsun teitä ystäviksi, sillä olen ilmoittanut teille kaiken, mitä olen kuullut isältäni. Eli jo tämä, että me voidaan ajatella myös näin suhdettamme Jumalaan, että me ollaan Jeesuksen ystäviä, niin se on hieno ajatus. Tässä viimeisen aterian yhteydessä Jeesus pesee myös opetuslastensa jalat ja antaa tällä tavalla esimerkin palvelevasta rakkaudesta. Ja tähän jalkojenpesun yhteyteen kuuluu myös sitten oleellisena ja hienona kohtana tämä keskustelu, minkä Jeesus käy siinä Pietarin kanssa. Kun Jeesus tulee Pietarin kohdalle ja tulee sitten pesemään siinä Pietarin jalkoja, niin siinähän sitten Pietari sanoo, että Herra, sinäkö peset minun jalkani? Jeesus vastasi, mitä minä teen, sitä sinä et nyt käsitä, mutta myöhemmin sen ymmärrät. Pietari sanoi hänelle, sinä et ikinä saa pestä minun jalkojani. Jeesus vastasi, ellei minä pese sinua, ei sinulla ole osuutta minun kanssani. Simon Pietari sanoi, Herra, älä pese vain jalkojani, vaan myös kädet ja pää. Jeesus vastasi, sen joka on kylpenyt ei tarvitse pestä muuta kuin jalat, ja niin hän on kokonaan puhdas. Te olette puhtaat. Eli tässähän tämä Jeesuksen kuvaus niin puhtaudesta tarkoittaa sitä puhtautta, minkä jokainen saa Jeesuksen sovitustyön kautta, minkä Jeesus ristillä suoritti. Ja näinhän se on, että vain osuus Jeesuksen ristin kuolemaan niin antaa meille osuuden Jeesukseen. Niin kuin Jeesus tässä sanoi, että muuten sinulla ei ole osuutta minuun. Eli se riittää. Se, minkä Jumala on puhdistanut, on puhdas Raamatun mukaan. Mutta tarvitsemme sen lisäksi kyllä jatkuvaa jalkojen pesua, joka kuvaa sitä, että meillä kuitenkin ihmisinä, syntisinä ihmisinä, niin meidän elämään liittyy monenlaista semmoista, mikä tuo tavallaan niin kuin tahraa meidän jalkoja ja tulee vääriä asioita tehtyä. Niin niistä sitten kuitenkin tarvitaan jatkuvaa puhdistusta ja se on tarjolla aina. Tässä jäähyväispuheessa Jeesus lupaa myös rauhan opetuslapsilleen, mikä on hieno asia sekin, ja usein otan tuon kohdan Raamatusta esille ja tavallaan niin kuin ihan vetoan siis siihen, että tähän lupaukseen, että rauhan minä jätän teille, minun rauhani, sen minä annan teille. En minä anna teille niin kuin maailma antaa. Älköön teidän sydämenne olko levoton, älköönkä pelätkö. Eli sehän on nyt myös meille lupaus.
Samoin tässä tämän puheen jälkeen tai sen yhteydessä Jeesus rukoilee opetuslastensa puolesta, eikä vain niiden ihmisten, jotka siinä oli, vaan ylipäänsä omiensa puolesta ja varjelusta kaikesta pahasta. Ja on hieno huomata, että jo siinä rukoillessaan Jeesus rukoili meidänkin puolesta, siis sinunkin puolesta. Koska Jeesus sanoi siinä, että mutta minä en rukoile ainoastaan heidän puolestaan, vaan myös niiden puolesta, jotka heidän sanansa kautta uskovat minuun. Ja tätä rukoustehtävää Jeesus edelleenkin jatkanut ja jatkaa koko ajan, sillä hebrealaiskirjeen kirjoittajan mukaan Jeesus rukoilee koko ajan. Siksi hän voi täydellisesti pelastaa ne, jotka hänen kauttaan tulevat Jumalan luo, sillä hän elää aina rukoillakseen heidän puolestaan. No, opetuslapset olivat varmaan aika hämmentyneitä ja pelokkaita koko tämän tilanteen edessä. Nyt Jeesus puhuu poismenosta ja he eivät varmaan oikein vieläkään niin kuin ymmärtäneet sitä, että mistä on kysymys. Ja Jeesus tiesi tämän näin. Jäävätkö he nyt yksin, mihin Jeesus on menossa? Ja nyt me tullaankin siihen, mikä on tämän puheen varsinainen pääasia ja asia, joka minulla on ollut mielessä tätä puhetta varten. Eli Jeesus tiesi heidän pelkonsa ja epävarmuutensa. Ja sen tähden Jeesus moneen kertaan tämän puheen aikana lupaa sen, että pyhä henki tulee häneen uskoviin pian sen jälkeen, kun hän on lähtenyt taivaaseen. Ja Jeesus sanoi jopa niin, että teille on hyväksi, että minä menen pois. Eli minä menen pois, ei puolustaja tule teidän luoksenne, mutta mentyäni pois, minä lähetän hänet luoksenne. Ihmisenä eläessään Jeesus saattoi olla vain aina yhdessä paikassa kerrallaan, mutta nyt tämän jälkeen, pyhän hengen tulon jälkeen, niin Jeesus oli kaikkialla koko ajan saattoi olla läsnä. Eli siinä mielessä tilanne on nyt ihan oikeasti parempi kuin mitä se oli siihen aikaan. Ja tässä on monia lupauksia. Mä luen näitä lupauksia, mitkä tämän puheessa tulee pyhästä hengestä. Ja minä rukoilen Isää ja hän antaa teille toisen puolustajan olemaan teidän kanssanne iankaikkisesti. Totuuden hengen, jota maailma ei voi ottaa vastaan, sillä se ei näe häntä eikä tunne häntä, mutta te tunnette hänet, sillä hän pysyy teidän luonanne ja on teissä. En minä jätä teitä orvoiksi, vaan tulen luoksenne. Mutta puolustaja pyhä henki, jonka Isä lähettää minun nimessäni, opettaa teille kaiken ja muistuttaa teitä kaikesta, mitä minä olen teille sanonut. Mutta kun totuuden henki tulee, hän johdattaa teidät kaikkeen totuuteen. Hän ei puhu omia ajatuksiaan, vaan minkä hän kuulee, sen hän puhuu, ja hän ilmoittaa teille, mitä on tuleva. Hän kirkastaa minut, sillä hän ottaa minun omastani ja ilmoittaa teille. Ja nämä lupaukset koskevat myös meitä. Se myös tulee esille esimerkiksi tässä, kun Pietari sitten ensimmäisen helluntaina piti puhetta heti sen helluntai-tapahtuman jälkeen, niin Pietarihan sanoi, että kun siinä kuulijat kysyivät, että miehet, veljet, mitä meidän pitää tehdä? Ja Pietari vastaa, kääntykää ja ottakoon kukin teistä kasteen Jeesuksen Kristuksen nimeen syntienne anteeksi saamiseksi, niin te saatte pyhän hengen lahjan. Sillä teille tämä lupaus kuuluu ja teidän lapsillenne, ja kaikille, jotka ovat kaukana, siis kaikille ihmisille eri puolilla maailmaa, ketkä ikinä Herra meidän Jumalamme kutsuu. Eli on hieno muistaa, että tämä lupaus on edelleen voimassa myös täällä Hyvinkäällä tänä vuonna 2021. Näissä edellä mainituissa kohdissa muuten tulee esille monissa asioita, jotka liittyy siis pyhän hengen työhön. Ja niistä vähän myöhemmin otan, mutta nyt mä kiinnitän hetkeksi huomiota siihen, että miten nämä, koko tämä Jeesuksen jäähyväispuhe tuo esille Isän, Pojan ja Pyhän Hengen välisen yhteyden ja yksöyden. Siellä tulee tällaisia sanoja, kun Isä on Pojassa ja Poika on Isässä. Kaikki mikä on Pojan on Isän ja mikä on Isän on Pojan. Joka on nähnyt Pojan on nähnyt Isän. Eli tämä täydellinen Isän, Pojan ja Pyhän Hengen yhteys avaa meidät käsittämään ainakin jollain tavalla kolminaisuutta ja saman aikaan Jumalan yksöyttä. Raamatun mukaan on olemassa vain yksi ainoa tosi Jumala.
Kuitenkin Raamatun tekstit todistavat kolmesta jumalallista persoonasta, Isästä, Pojasta ja Pyhästä Hengestä. He ovat kolme eri jumalallista persoonaa, joilla kullakin on oma tehtävä alueensa, esimerkiksi luomisessa ja lunastushistorian eri vaiheissa. Puhuttaessa Pyhän Hengen työstä ihmisessä ja seurakunnassa on tärkeää ymmärtää tätä vaikeaa asiaa. Kun me ollaan tekemisissä Pyhän Hengen kanssa, tulee aina muistaa se, että Pyhä Henki on Jumala, Jumalan yksi persoona. Pyhä Henki ei ole vain Jumalan persoonaton voimavaikutus. Ja tämä yhteys Jumalan persoonien välillä on niin täydellinen, että puhuessaan Pyhän Hengen tulosta Jeesus saattoi sanoa, että hän itse tulee. Eli en minä jätä teitä orvoiksi, vaan tulen luoksenne. Sinä päivänä te ymmärrätte, että minä olen Isässäni ja te olette minussa. Monin paikoin, kun lukee näitä Raamatun tapahtumia, niin tulee tämä yhteys silläkin tavalla esille, että on vaikea sanoa, tai itse asiassa Raamattukin vielä niin kuin käyttää ihan rinnasteisia ilmauksia siitä, kun puhuu Jumalan toiminnasta, että onko siinä toiminnassa Isä, Poika vai Pyhä Henki, että niin suuri on tämä yhteys ja ykseys. Eli Jeesus lupasi tässä jähveissä puheessa, että hän haluaa jatkaa sinne taivaaseen mentyen edelleen läheistä yhteyttä opetuslapsiin. Ja itse asiassa tämä yhteys tulisi olemaan siis vielä läheisempi. Pyhässä Hengessä yhteys ja suhde Jeesukseen tuli todella läheiseksi. Ja Jumala on itse asiassa aina halunnut olla yhteydessä luomaansa ihmiseen. Koko ihmiskunnan pelastushistoria voi nähdä syvenevänä yhteyden palautumisena luojan ja syntillankenneen ihmiskunnan välillä. Jumala on paljastanut itseään vaiheittain enemmän ja enemmän, tullut koko ajan lähemmäksi. Ja vähän kurkkua kuivaan, pakko ottaa vettä. Muutamia vaiheita tästä näin. Alussahan tämä yhteys rikkoutui siellä Edenissä. Alussa ollut erittäin läheinen yhteys katkesi ja synti tuli ja erotti ihmisen Jumalasta. Mutta Jumalahan ei kuitenkaan hylännyt ihmistä, vaan hänellä oli alusta alkaen suunnitelma yhteyden palauttamiseksi. Vanhan liiton aikana Jumala ilmestyi ja toimi Israelin kansan keskuudessa. Pyhä Henki, joka on alusta alkaen ollut mukana siis kaikessa, missä Isä ja Poika ovat toimineet, täytti ihmisiä voidelle heitä eri tehtäviin, kuten papeiksi, profeetoiksi ja kuninkaiksi. Jumala myös rakennutti autiomaassa telttamajan ja sitten myöhemmin Jerusalemin temppelin kansansa keskelle. Ne olivat Jumalan nimen asuinsijoja ja ilmestymispaikkoja kansan keskelle. Autiomaassa israelaiset olivat heimoittain asettuneet tämän telttamajan ympärille tiettyyn muodostelmaan siten, että telttamaja oli keskellä Israelin heimoja. Eli tämäkin jollain tavalla kuvaa myös sitä, että miten Jumala siinäkin halusi olla keskellä tätä kansaansa. Yhteys Jumalan ja ihmisen välillä oli kuitenkin vanhan liiton aikana vielä melko etäistä keskimäärin kokonaisuudessaan. Syntisen ihmisen ei ollut mahdollista tulla aivan lähelle pyhää Jumalaa. Ja lisäksi on totta, niin kuin Uusi testamentti toteekin näin, että korkein ei kuitenkaan asu käsin tehdyissä huoneissa, sillä näin sanoo profeetta. Taivas on minun valtaistuimeni ja maa minun jalkojeni astin lauta. Millaisen huoneen te minulle rakentaisitte, sanoo Herra, tai mikä paikka olisi minun leposijani? No sitten aika tuli täyteen ja Jeesus syntyi. Sana tuli lihaksi ja asettui meidän keskellemme. Tästä asettui, voidaan käyttää myös ilmaisua, pystytti telttansa, majoittui. Eli Jumala itse tuli asumaan ihmisten keskelle. Jeesuksessa Jumala tuli taas lähemmäksi ihmistä. Jeesus itse sanoi, että nyt taivasten valtakunta on tullut lähelle. Ristin kuoleman kautta rikkoutunut yhteys Jumalaan korjautui. Ja samoin juutalaisten ja pakanoiden, siis ei-juutalaisten välillä ollut erottava väliseinä, niin murrettiin sen tuloksena, purettiin.
Kun profeetta Jesaja ennusti aikanaan Jeesuksen syntymän, hän sanoi, katso, neitsyt tulee raskaaksi ja synnyttää pojan ja antaa hänelle nimen Immanuel. Immanuel merkitsee Jumala meidän kanssamme. Eli Jumalan valtakunta tuli Jeesuksessa lähelle. Mutta tämäkään ei vielä riittänyt, vaan Jumalan suunnitelmiin kuului vielä läheisempi yhteys hänen ja luomansa ihmisen välille. 10 päivää Jeesuksen taivaaseen astumisen jälkeen tuli helluntaipäivä ja Jeesuksen lupaus pyhästä hengestä toteutui. Isä ja poika yhdessä lähettivät pyhän hengen. Ja mä oon varma siitä, että toi päivä oli ilon päivä myös Jeesukselle, joka kaiken sen alentumisen ja kärsimisensä jälkeen nyt saattoi niin kuin taas astua siihen todelliseen jumalalliseen niin kuin asemaansa ja lähettää sitten oman henkensä tänne ihmisten keskelle meihin. Ja nyt tämä helluntaista alkanut hengen vuodatus niin täytti monet vanhan testamentin ennustukset ja helluntaista alkaen lupaus pyhästä hengestä koski myös siis pakanoita, ei juutalaisia. Ja niin mekin ei juutalaiset, eli pakanat, olemme päässeet lähelle Jumalaa. Kun pyhä henki helluntaina tuli opetuslasten päälle, niin sehän ei ollut vain semmoinen tapahtuma, missä henki olisi nopeasti käväissyt siinä ja olisi tapahtunut joitain ilmiöitä, vaan pyhä henki täytti opetuslapset ja sen joukko, joka siinä oli, ja jäi heihin asumaan. Helluntai-tapahtumastahan kerrotaan, että kun helluntai-päivä oli tullut, he olivat kaikki yhdessä koolla. Yhtäkkiä tuli taivaasta humaus, niin kuin olisi käynyt raju tuulenpuuska, ja se täytti koko huoneen, jossa he istuivat. He näkivät ikään kuin tulisia kieliä, jotka jakautuivat ja laskeutuivat heidän itse kunkin päälle, ja he täyttyivät kaikki pyhällä hengellä, ja alkoivat puhua muilla kielillä sen mukaan, mitä henki heille puhuttavaksi antoi. Kun tämä tapahtui, tuli koolle paljon väkeä, ja he ihmettelivät, mitä tämä oikein on. Siitä alkoi uusi aika, josta on käytetty myös nimeä pyhän hengen aikakausi ja seurakunta-aika. Ja ajattele, että sinun ja minun on jo uskoon tultuamme pantu pyhän hengen sinetti. Raamattu sanoi, että hänessä on teihinkin, sitten kun olitte kuulleet totuuden sanan, pelastuksenne evankeliumin ja uskoneet sen, pantu sinetiksi luvattu pyhä henki. Tämä on meissä oleva pelastuksen merkki. Se on omistajan merkki. Me kuulumme Jumalalle. Hänellä on omistusoikeus meihin. Ja se takaa sen, että Jumala pitää lupauksensa ja että hän kerran ottaa meidät luokseen. Eli tämä on jo valtava niin kuin lupaus ja totuus, mikä kannattaa painaa mieleen, että hän on painanut meihin sinettinsä ja antanut vakuudeksi hengen. Ja Raamatun mukaan ruumiimme on myös pyhän hengen temppeli. Nimittäin Paavali kirjoittaa korintolaisille, ettekö tiedä, että te olette Jumalan temppeli ja että Jumalan henki asuu teissä. Tämä on huima raamatullinen totuus. Jeesus on sanonut lähetyskäskyssä, että ja katso, minä olen teidän kanssani joka päivä maailman loppuun asti. Eli tätä se tarkoittaa. Hän asuu meissä itse. Ja onhan se valtava asia, valtava etuoikeus, mutta on se myös samaan aikaan velvoittava totuus. Sehän nimittäin tarkoittaa sitä, että niin kuin Paavali jatkaa korintolaisille, että te ette ole itsenne omat. Eli meidän tulee vaalia ja hoitaa kaikella kunnioituksella Jumalaa kohtaan tätä ruumiimme temppeliä ja tätä yhteyttä. Ja tämä sama asia koskee koko seurakuntaa, koska myös koko seurakunta on Raamatun mukaan Jumalan pyhän hengen temppeli. Raamattu sanoo, että olette Jumalan rakennus. Ja tätä rakennusta pyhä henki yhdessä meidän kanssani rakentaa niin, että me rakennumme kaikkien muiden uskovien kanssa Jumalan asumukseksi hengessä. Eli näin kiinteäksi ja hienoksi on tämä yhteys ihmisen ja Jumalan välillä jo muodostunut ja Jumala itse sen on näin suunnitellut ja toteuttanut. Ja mitä vielä on edessä,
kun se aikanaan sitten lopullisesti toteutuu uudessa Jerusalemissa ja, tai ylöstempaamisen jälkeen. Mutta jo tätä elämää varten niin meille on tässä yhteydessä niin annettu ja luvattu, ja voi sanoa, että meillä on varmuus siitä, että siinä on kaikki, mitä me elämään ja jumalisuuteen tarvitsemme. Sitten muutama sana siitä, että kun tämä on näin tärkeä asia kuitenkin, niin miten me voidaan päästä osalliseksi kaikesta tästä, mikä meille on tarkoitettu. No ensinnäkin meidän tulee siis omalta osaltamme vaalia ja arvostaa sitä asemamme, mihin me olemme päässeet. Ja sen pitäisi olla ykkösasia meidän elämässämme, että me elämme todeksi sen, mitä Raamattu sanoo, että me rakastamme Jumalaa yli kaiken. Kaikesta sydämestämme, kaikesta sielustamme ja kaikella ymmärryksellämme. Sydämen puhtaus ja Jumalan totteleminen ovat tärkeitä asioita uskovan vaelluksessa. Mutta toisaalta tässä suhteessa kukaan ihminen ei tietenkään ole täydellinen ja näissäkin asioissa niin Pyhä Henki meitä auttaa. Eli en tarkoita sitä, että voisimme ikään kuin käydä kauppaa Jumalan kanssa, että sitten kun olen tarpeeksi puhdas, niin Jumala voi antaa minulle Pyhän Henkensä. Enemmänkin on kyse siitä, missä määrin Pyhä Henki saa meissä tilaa ja vaikutusmahdollisuuksia. Eli tietoiset synnit täytyy laittaa pois ja muistaa se päivittäin se jalkojen pesu. Sitten toinen tärkeä asia on huomata se, että miten Pyhä Henki toimii sanan kautta. Jumalan sanaa ja Pyhän Hengen toimintaa ei voi erottaa toisistaan. Jo pelkästään se, että Raamattu, Jumalan sana on syntynyt Pyhän Hengen vaikutuksesta, niin osoittaa sen. Eli se on Hengen synnyttämää sanaa. Ja sanaa lukiessa tai kuullessa Pyhä Henki vaikuttaa ja avaa sanaa. Siinäkin olemme niin kuin täysin riippuvaisia Pyhästä Hengestä. Pyhä Henki puhuu ja johdattaa uskovaa yleensä kirjoitetun sanan kautta. Ja senpä tähden niin sanan lukeminen onkin äärimmäisen tärkeä asia koko uskon elämässä. Sanaa lukiessa meille avautuu Jumalan lupaukset. Sanaa lukiessa usko kasvaa ja vahvistuu. Ja sanaa lukiessa me ymmärrämme ja uskomme, mitä Jumala on varannut meille. Ja meidän usko pelastukseen ja siihen, että Jumala on hyvä ja kaikki valtias, joka tahtoo olla meidän kanssa joka hetki ja toimia meidän kauttamme, se vahvistuu. Eli voisi sanoa, että jano Jumalan puoleen kasvaa, kun me näemme, mitä Jumala voi tehdä, kun luemme sen Raamatusta ja näemme Jumalan lupaukset. Ja näin voi myös syntyä meidän sydämeen tavallaan niin kuin näky tai kutsu siitä, että mitä Jumala meidän itse kunkin kohdalla haluaa ja on suunnitellut. Tähän samaan aikaan, kun näin tapahtuu uskon Raamattua lukiessa, niin tapahtuu kuitenkin myös se, että joutuu toteamaan väkisinkin myös oman heikkoutensa ja voimattomuutensa. Mutta tämäkin on raamatullinen tapahtumien kulku, eli niin kuuluukin tapahtua, että sitä ei kannata pelästyä. Että samanaikaisesti kun nähdään ne Jumalan mahdollisuudet ja ne lupaukset ja mitä Jumalan kanssa voisi periaatteessa niin kuin tapahtua, niin me nähdään myös ja koetaan omaa heikkoutta. Se on niin kuin realismia. Ja se johtuu siitä, että vahvinkin ihminen niin on kuitenkin loppuun asti syntinen ja heikko ihminen. Mutta siinä on se siunaus ja kätkeytyy tähänkin asetelmaan, että Raamatun mukaan niin silloin kun ihminen, ja Paavalihan kirjoittaa, että silloin kun ihminen on heikoimmillaan, niin silloin myös Jumalan voima voi päästä näkyviin. Eli mitä vähemmän ihminen voi turvautua omiin voimiinsa, sitä riippuvaisempi hän on Jumalasta ja Pyhän Hengen voimasta. Eli oman heikkoutemme keskellä me saamme etsiä ja janota Jeesuksen ja Pyhän Hengen läsnäoloa ja läheisyyttä. Me nähdään Raamatusta, että Jumalan alkuperäinen suunnitelma on kastaa kaikki uskovat Pyhässä Hengessä. Mä en nyt rupea pohtimaan teologisesti, mitä on hengellä täyttyminen ja henkikaste ja näiden suhde, mutta joka tapauksessa niin selvästi nähdään, että alusta alkaen uskovat kastettiin Pyhässä Hengessä. Ja, eli se ei ole vain joku semmoinen asia,
että se kuuluu vain joillekin tai että se on vain joku lisä, mukava lisä uskon vaelluksessa, minkä voi joskus kokea, vaan se, että alkuseurakunnassa uskoon tulee vesikas, että seurassa Pyhän Hengen kaste, niin kyllä se meillekin on silloin tarkoitettu, että ei me voida sen paremmin ilman Pyhän Hengen kastetta selvitä tästä elämästä ja uskosta. Jos me yritetään tulla omillamme toimeen, niin ei siitä pidemmän päälle tule mitään. Jeesus tiesi, että opetukset eivät pärjäisi omassa voimassaan, ja siksi hän sanoikin silloin heti taivaaseen, tai vähän ennen taivaaseen astumista, että älkää lähtekö Jerusalemista, vaan odottakaa sitä, minkä Isä on luvannut ja minkä olette minulta kuulleet. Johannes kastoi vedellä, mutta teidät kastetaan Pyhässä Hengessä pian näiden päivien jälkeen. Te saatte voiman, kun Pyhä Henki tulee teidän päällenne, ja te tulette olemaan minun todistajani. Eli on tärkeää, että meillä on tämä jano ja halu täyttyä päivittäin ja jatkuvasti Pyhällä Hengellä. Se on tarkoitus. Sitten lopuksi vielä joitakin asioiden näkökulmia Pyhän Hengen työstä maailmassa ja uskovissa. Tämä on hyvin laaja asia, mutta muutama asia. Ensinnäkin Pyhän Hengen työ evankelioinnissa on ratkaisevan tärkeää. Nimittäin Jeesus sanoi Pyhästä Hengestä, kun hän tulee, hän osoittaa maailmalle todeksi synnin, vanhurskauden ja tuomion. Siis maailmalle. Pyhä Henki vaikuttaa ihmisessä sen, että hän ymmärtää ja myöntää olevansa syntinen ja tuomion alainen. Jeesus sanoi, että synnin, koska ihmiset eivät usko minuun. On syntiä olla uskomatta Jeesukseen. Pyhä Henki osoittaa synnin tuntoon tulleelle ihmiselle ratkaisuksi Kristuksen sovitustyön. Jeesus sanoi, että Pyhä Henki osoittaa todeksi vanhurskauden, koska hän menee Isän luo. Mikä on tämä yhteys tässä, että hän osoittaa vanhurskauden, koska hän menee Isän luo? Se on ehkä se, että ylösnousemuksellahan Jeesus osoitti sen, että Isä hyväksyi hänen synnittömän elämän ja ristin kuoleman vanhurskauden ainoaksi perustaksi. Omassa voimassamme me saamme aikaiseksi korkeintaan käännynnäisiä, mutta kun Pyhä Henki tekee muuttavan työn ihmisessä, niin silloin hän uskoo edellä mainitut asiat todeksi. Että vain Pyhä Henki voi uudesti synnyttää ihmisen. Eli me tarvitaan, tai meillä on hyvä, tämä on vapauttava ajatus siinä mielessä ymmärtää myös, että me ei tarvitse yrittää väkisin tehdä käännynnäisiä tai murehtia siitä, tai niin kuin, me ei voida sille mitään, että miten ihminen vastaanottaa evankeliumin. Että se on loppujen lopuksi kuitenkin Pyhä Henki, joka sen vain yksin voi ihmiselle avata. Kuitenkin evankeliumin levittämisessä tarvitaan uskovien työtä ja rukouksia. Eli tarvitaan kylväjiä ja kastelijoita ja leikkaajia, mutta Jumala antaa kasvun. No, uskovissa sitten Pyhä Henki niin tekee tietenkin todella laajaa työtä, ja se nyt on ainakin ihan selvä asia, että ilman Pyhää Henkeä ei voi olla olemassa mitään todellista kristillistä elämää, vaan muoto jumalisuutta tai jäljittelyä. Vain Pyhä Henki tekee, voi antaa elävän kristillisyyden. Ja meidän tulee nähdä Pyhän Hengen työ kaikessa laajuudessaan. Pyhä Henki ei vaikuta vain yliluonnollisiin armolahjoihin, vaan hänellä on ratkaiseva rooli koko Jumalan pelastussuunnitelman toteuttamisessa ja yksilöuskovien elämässä. Meille on varattu valtavat voimavarat ja mahdollisuudet elää todeksi se kristityn kutsumus, mikä meille kullekin on annettu. Eli ei kannata tyytyä vähempään kuin mitä on luvattu ja mitä Jumala haluaisi meille antaa. Et tavoitellaan sitä. Meidän elämässähän on, tai kaikkien uskovien elämässähän on kyllä monenlaisia vaiheita. Ja kaikkien uskovien elämään tulee jossain vaiheessa niin sanottuja erämaavaiheita, eli tämmöisiä vaikeuksia ja koettelemuksia omasta tai toisten syystä, tai sitten niitä vaan tulee. Israelin kansakin eli 40 vuotta erämaassa, ainakin osaksi omasta syystään niin pitkään, mutta sielläkin Jumala piti ihmeellisesti kansastaan huolta. Ja onhan meillä uskovillakin tässä ihan arjen elämässä ihan riittävästi haasteita, johon me tarvitaan Pyhää Henkeä.
Mutta on hyvä muistaa, että niihin kaikkiin hankaliin arjen tilanteisiin, mitkä meidän eteen tulee, niin on varattu Pyhän Hengen apu. Hän on meidän auttajamme ja puolustajamme. Annettu meille, että me selvitään kaikesta. Eli muista se, että hän on aina sinun kanssasi. Niin kuin tuossa nyt ollaan kuultu, niin Jumala itse Pyhässä Hengessä asuu meissä. Niin lähellä me saamme Jeesusta kokea nyt olla ja elää. Ja Jeesus tietää, mitä on ihmisen elämä. Meille ei ole luvattu vaikeuksista vapaata elämää, mutta meille on luvattu kuitenkin apu vaikeuksien keskellä. Oli se sitten sairauden kanssa elämistä tai jotain omaisten hoitamista, lasten kasvatusta, työssä jaksamista, mitä tahansa, mitä meidän elämään kuuluu. Näissä kaikissa asioissa taivaallinen Isä tietää ja tuntee meidät. Ja kun me pysytään Kristuksessa, niin silloin nämä Pyhän Hengen eläväksi tekevät virrat, niin kuin Raamattu sanoo, niin voi virtailla meissä ja me saadaan tuottaa sitten myös sitä hedelmää, minkä Raamattu on luvannut. Ja ihan viimeisenä asiana sitten vielä se, että nyt kun me eletään tätä arkipäivän elämää yksilöuskovina, kaikki ne kipuiluinemme ja muineen, niin yritetään kuitenkin samanaikaisesti pitää mielessä se ja elää todeksi sitä suurta yhteistä näkyä, minkä Jumala on meille antanut. Ja onhan meillä ainakin se yhteinen näky, että evankeliumi tulee levitä kaikkialle maailmaan. Täällä Hyvinkäällä ja Suomessa ja koko maailmassa. Alkuseurakunnasta sanotaan, että se rakentui ja eli Herran pelossa ja kasvoi Pyhän Hengen rohkaisevasta vaikutuksesta. Antakoon meillekin Pyhä Henki tätä rohkeutta ja uskoa Jumalan lupauksiin ja mahdollisuuksiin täällä Hyvinkäällä tänä vuonna. Ja tässä kun puhutaan Pyhän Hengen työstä, niin tulee mieleen se, kun apostolien teoista lukee se, että miten Paavali toimi alkuseurakunnan aikana siellä Aasiassa ja Kreikassa ja muualla. Niin sitten Efesossa ollessaan Paavalin toiminnassa ilmeni paljon Pyhän Hengen suoraa vaikutusta ja oli monenlaisia ihmettekoja ja sairaita parani ja kaiken näköistä tällaista. Eli hyvin tämmöistä niin kuin Pyhä Henki keskeistä oli se kuvaus apostolien teoissa. Mutta sitten kun lukee Efesolaiskirjeen, minkä Paavali kirjoitti sinne seurakuntaan myöhemmin, niin se kirjehän on ihan täynnä niin kuin Kristuksen korottamista. Eli tämäkin on hyvä nyt, kun Pyhästä Hengestä puhutaan ja Pyhää Henkeä tavoitellaan läsnäoloa, niin muistaa, että kaiken päämäärä ja tavoitehan on kirkastaa Jeesusta Kristusta. Ja se tulee hienosti esille tuossa Efesolaiskirjeessä. Siinä Paavali kuvailee hienolla tavalla koko ajan sitä, että miten valtava on se kirkkaus, mikä meillä on Jeesuksessa Kristuksessa. Eli Pyhä Henki aina kirkastaa Jeesusta, ei koskaan itseään eikä koskaan ihmistä. Mä haluaisin tähän loppuun, ennen kuin vielä kuullaan vähän musiikkia, niin että kaikki me yhdyttäisiin loppurukoukseen just täältä Efesolaiskirjeestä Paavalin sanoin. Minä rukoilen, että meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala, kirkkauden Isä, antaisi teille viisauden ja ilmestyksen hengen hänen tuntemisessaan, ja valaisisi teidän sydämenne silmät, jotta tietäisitte, mikä on se toivo, johon hän on teidät kutsunut. Miten suuri on hänen perintönsä kirkkaus hänen pyhissään, ja miten äärettömän suuri on hänen voimansa meitä kohtaan, jotka uskomme, hänen väkevän voimansa vaikutuksen mukaan. Tällä voimallaan hän vaikutti Kristuksessa herättäessään hänet kuolleista ja asettaessaan hänet istumaan oikealle puolelleen taivaallisissa, ylemmäksi kaikkea hallitusta ja valtaa, voimaa ja herruutta ja jokaista nimeä, joka mainitaan, ei vain tässä maailmanajassa, vaan myös tulevassa. Jumala on alistanut kaiken hänen jalkojensa alle ja asettanut hänet kaiken yläpuolelle, pääksi seurakunnalle, joka on hänen ruumiinsa ja täyteytensä, hänen, joka kaiken kaikessa täyttää. Rukoilen, että hän henkensä kautta suuren kirkkautensa mukaisesti antaisi teidän sisäisen ihmisenne vahvistua voimassa, niin että Kristus asuisi uskon kautta teidän sydämissänne,
Rukoilen, että te rakkauteen juurtuneina ja perustuneina voisitte yhdessä kaikkien pyhien kanssa käsittää, mitä on leveys, pituus, korkeus ja syvyys, ja oppia tuntemaan Kristuksen rakkauden, joka on kaikkea tietoa ylempänä. Näin te tulette täyteen Jumalan kaikkea täyteyttä. Hänelle, joka voi tehdä monin verroin enemmän kuin kaikki, mitä me anomme tai ymmärrämme, sen voiman mukaan, joka meissä vaikuttaa. Hänelle kunnia seurakunnassa ja Kristuksessa Jeesuksessa kautta kaikkien sukupolvien aina ja iankaikkisesti. Aamen. Tässä on ja mä kaipaan sua. En voi elää ilman sinua. Kaikkeni on ja mä tiedän sen. Elämän sain ikuisen. Tässä on. Tässä on. Ja mä kaipaan sua, Jeesus. En voi elää ilman sinua. Kaikkeni oot. Ja mä tiedän sen. Elämän sain ikuisen. Nyt kädet nostan puoleesi. Ja annan sinulle kiitoksen. Sä suuri oot, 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 sä suuri oot. Ja mä kaipaan sua. En voi elää ilman sinua. Kaikkeni on ja mä tiedän sen. Elämän sain ikuisen. Nyt kädet nostan puoleesi ja annan sinulle kiitokseni. Sä suuri oot, sä suuri oot, sä suuri oot. Siitä sanasta, mitä me ollaan tänään saatu kuulla. Kiitos näistä virvoittavista lauluista. Kiitos siitä, että sinun sanassasi meillä on ehtymätön lähde, mistä me saamme ammentaa meidän sydämiimme.
Kiitos siitä, että me saadaan kuulla puhetta, joka selittää sinun sanasi, joka tuo sen meille läheiseksi ja ymmärrettäväksi siltä osin, kun me emme aina sitä ymmärrä. Kiitos pyhästä hengestä. Kiitos siitä, että sinä et Jeesus jättänyt meitä yksin, kun sinä poistuit maan päältä isän tykö, vaan sinä annoit meille puolustajan, pyhän hengen, lohduttajan, vierellä kulkijan. Sinä annoit meille Jumalan, joka asuu meidän sydämessämme. Herra, varjele niin, että me emme pahoittaisi pyhän hengen mieltämme ja omilla mieliteoillamme, vaan että me tänäkin vuonna kurottautuisimme sinua kohden. Herra, pyytäisimme sinulta armolahjoja ja sitä armoa, että me saamme kulkea sinun tahdossasi. Herra, muista näitä rukousaiheita, mitä Mika toi esille, Herra. Meidänkin seurakunnan lapset, Herra. Niin, että vaikka pyhäkoulutyö on katkolla, niin lapsille ei jäisi kylvämättä Jumalan sanaa. Herra, anna meille vanhemmille viisautta siellä kotona ohjata ja opastaa ja omalla esimerkilläkin tuoda ilmi sitä, mitä on täydellinen luottaminen Jeesus sinuun. Herra, muista koko meidänkin seurakuntaa ja kaikkia seurakuntia jopa ympäri maailmaa, Herra, jotka tänä päivänä on näiden koronarajoitusten takia, niin ei pääse näkemään toisiansa. Niin Herra, sinä, joka tiedät ja tunnet ja valvot työtäsi, niin Herra, ohjaa meitäkin oikein, niin että me vastaisuudessa tiedettäisiin, että miten on oikeata toimia. Herra, jos on hyvä näitä pienryhmiä perustaa, niin Herra, anna innokkuutta, anna monen ihmisen sydämeen sellainen halu, että minä tahdon olla perustamassa semmoista pienryhmää. Herra, niin että me yhdessä saisimme rakentua, koska siihen sinä olet meidät kutsunut, yhteyteen sinun kanssasi ja toinen toistemme kanssa. Herra, siunaa Suomen kansaa. Herra, siunaa omaa omaisuuskansaasi Israelia. Herra, siunaa kaikkia maailman kansoja. Herra, anna evankeliumin levitä aina sinun tulemuksesi päivään saakka. Jää olemaan meidän kanssamme tulevallakin viikolla. Aamen. Kiitos Jussille ja kiitos musiikkiryhmälle ja tekniikkaryhmälle. Käymme lopettelemaan, mutta sen verran, kun olen huumorinaisia, niin en malta olla sanomatta, että kun viittasin tuossa alussa niihin uuden vuoden lupauksiin, muun muassa siitä läskin palamisesta ja kunnon kohottamisesta, niin siihen ei sitten kyllä, ei Mooses eikä Jeesus voi sua auttaa. Että siinä ei auta, kun panna töppöstä toisen eteen ja lenkkipolulla tavataan. Siunausta ensi viikkoon.